Katajanokka on kaupunginosa Helsingin keskustasta vähän itään. 4 siltaa menee Katajanokan kanavan yli ja nykyisin Katajanokassa asuu noin 4000 ihmistä. Ennen 1800-lukua Katajanokassa ei ollut paljon muuta kuin pieniä kalastusmökkejä ja varastoja, mutta 1800-luvun alussa sinne alettiin rakentaa kasarmirakennuksia sotaväen käyttöön, satama-aluetta ja vankilan. Ensimmäinen vankila rakennettiin Katajanokkaan vuonna 1749 ja vuonna 1888 uusi läänin vankila rakennettiin punatiiliseen tyyliin. Noin 40% kaikista Suomen vankiloihin saapuvista vangeista vastaanotettiin Katajanokan vankilassa. Katajanokan vankila suljettiin 2002, kun uusi Vantaan vankila valmistui. Rakennukselle alettiin miettiä uudiskäyttöä ja toukokuussa 2007 siihen aukesi Hotel Katajanokka. Nykyään Hotel Katajanokassa voi yöpyä vanhoissa selleissä. Huoneet ovat isot ja ikkunasta näkyy punatiilinen muuri. Hotellin sisällä yksityiskohdat viittaavat rakennuksen historiaan. Alakerrassa voi käydä jopa vanhassa eristyssellissä katsomassa, miltä se näyttää. Tallella on myös ryhmäselli, johon laitettiin jopa 40 ihmistä samanaikaisesti. Mielestäni se näyttää luolalta ja onneksi en ole joutunut yöpymään siellä. Hotellin aamupala oli yksi kohokohdista. Se oli maukasta ja oli runsaasti valikoimaa, jopa kasvissyöjille kuten minä. Hotel Katajanokka on keskellä Katajanokkaa ja sieltä pääsee helposti ja kätevästi kulkemaan koko Katajanokan alueella. Rautatieasemalta pääsee ratikka numero 4 nopeasti hotellin ovelle. Ekana näytän teille jäänmurtajat nimeltään Kontio, Otso, Voima, Urho, Sisu ja Polaris, jotka ovat levossa Katajanokan rannassa. Rantaa kiertää ulkoilureitti, jota kävelin, ja polun varrella voi nähdä nämä hirmu isot jäänmurtajat. Tämän lähellä on laivapuisto, jossa on pieni muistomerkki miinan raivaajille, jotka sodan jälkeen raivasivat pois noin 60 000 miinaa Suomenlahdesta. Katajanokassa on myös Tove Janssonin puisto, koska hän vietti lapsuuttaan Katajanokalla. Sen alkuperäinen nimi oli Katajanokan puisto, mutta vuonna 2014 se muutettiin Tove Janssonin puistoksi. Puistossa on Vedenkantaja-niminen patsas. Kun kävelee puiston läpi, niin päätyy Uspenskin katedraalille, joka oli valitettavasti kiinni maanantaisin, niin en päässyt sisälle. Sieltä kuitenkin voi nähdä hienon maiseman Helsingin keskustasta. Alvar Aallon suunnittelema Stora Enson pääkonttorin voi nähdä tästä myös. Uutta ollaan myös rakentamassa, niin siksi alueesta on tullut työmaa. Skywheel Helsinki maailmanpyörä on Katajanokassa myös. Se on 40 metriä korkea ja myös Suomen isoin maailmanpyörä. Yhdessä vaunussa on jopa sauna. Aikuisen lippu maksaa 14 € normaaliin vaunuun. Maailmanpyörän vieressä on Helsinki Allas Seapool meriuimala, joka avattiin 2016. Sen katolla on terassi, johon pääsee ilmaiseksi, ja sen sisällä on lastenallas, lämminvesiallas ja merivesiallas sekä sauna ja kahvila. Sisäänpääsymaksu on 18 €. Katajanokasta lähtee myös laivoja Tallinnaan ja Tukholmaan Katajanokan terminaalista. Siksi, jos kävelee ympäri Katajanokkaa, niin voi usein nähdä isoja laivoja satamassa. Muutenkin on ihan kiva kävellä Katajanokan ympäri. Monet talot näyttävät tosi kivoilta ja niissä on paljon pieniä yksityiskohtia, joita ei ole niin paljon moderneimmissa rakennuksissa. Kiitos paljon Hotel Katajanokalle, että sain olla yötä vankilahotellissa ja että sain vierailla Katajanokalla.